noin laajasti sanottuna niin aktiivista toimintaa. Et missään nimessä ei saa jäädä kotiin erakoitumaan ja pitää yllä sitä sosiaalista toimintaa ja pitää yhteyksiä toisiin. Pidämme toisistamme huolta. No kyllä se tällaista miehistä, mutta ehkä sitten jossain vaiheessa myöskin niitä naisia voisi olla mukana, mutta hyvä alku näin, että lähdetään ensin ihan näin miesten porukassa. Mun mielestäni mahtava. Sanoisin, että onnistunut päivä kaiken kaikkiaan. Tämä oli ihan hyvä päivä siitä, että nämä kaikki oikeastaan on hyvin mielenkiintoisia esitelmät ja museo oli ihan mielenkiintoinen. No musta tämähän on kauhean tärkeä ja hyödyllinen. Musta mainio kokonaisuus, että oikein mä oon innostunut tästä, että on mukava olla tämmössä myös mukana. Ja mä ajattelin, että jos mä olisin osallistujana täällä, niin mähän hurraisin kauheasti. Jes, tätä lisää. Ja isä oleminen ainakin tulee mieleen. Elämän mahtavuus. Miehuudessa on parasta. No se on, että me olemme ihan oma itsemme ja tämä päivä vahvisti kovasti, että näin on hyvä. Ei tarvii niin kuin muutella mihinkään, että ihan tällä ei olla niin kuin itsensä ja se on parasta.